Mutta kengät märkänä. Invertoitu peräsi. Sitä mä vaan mietin. Ei vaan. Ei se kulenny. Eikä käänny mihinkään. Veikkasin, että siinä voi ja moottorikirjassa voi olla jotain. Katsotaan nyt ja... Paljon siinä on nyt teho? Laita vähän. No, otan vähän enemmän. Laita tässä lähempänä rantaa. Tulee näyttävä länsi. Pinnaa tehon. Ei hirveesti käännyä. Se on tuuli näköjään vaikuttaa aika rajusti. Ei se käänny sit kuin yhtään. Toiseen suuntaan, toiseen suuntaan. Se ajaa tonne ranta. Se ottaa tuulta ihan pitusti. Se menee täyteen vetkustulla tuohon rantaan, jossa on autossa.